Ei, päästäkää minut irti. Senkin kurjat pahikset. Et sinä ole edes sidottu, idiootti. Ai, no kiva. Päivää. Minä olen julkisten herra, mies zombijulkisten takana. Kiva tavata, tervetuloa pahaan tukikohtaani. Olen niin ihanan ilkeä. Saanko esitellä sinulle minun tiimini? Tässä on Hans, entinen mediaopiskelija. Tässä on Heikki, Demareiden jäsen. Sekä tässä on Gustafsson, harrastelija-gynekologi. Ja tässä on sihteeri Ykköni. Hän on täällä, koska hänellä on hyvät sääret. Mitä täytyy tehdä senkin kurjat kurimukset? Ilkeät pahikset. Me aiomme laukaistaa Johanna Tukiaisen Hollywoodiin, jos hän ottaa kamalaa tuhoa laulamisellaan. Meistä tulee kuuluisia, kaikki rakastavat meitä. Joo, sitten meidät kai tunnetaan kaikkialla. Niin se on, sihteeri Ykköni. Mitäs me teemme hänelle nyt? Heitämme vankilaan ja pistä menet katsomaan huonoja elokuvia. Hyvä idea, pomo. Eikö olekin? Ja pysykin siellä. Nice to see you. Mutta mitä te teette täällä, kuvernööri Kalifornian? I was captured here in the previous movie when I fought Zombie Elvis. I've been here for several months now. This place sucks. I want to get out of here. Kyllä, meidän täytyy paeta jotenkin. Yeah, you're right. But how? En tiedä. Yeah, you're right. Täytyy keksiä suunnitelma. Hey, I have an idea. Mikä se on? This. Help! He was bitten by a poisonous snake. Mitä täällä tapahtuu? Now get up, girly man. Olisin kyllä voinut näytelläkin. Trust me, you are no actor, lol. Now let's get the hell out of here before they spot us. Let's go! Pomo! Oi! Hei, mitä pirua? Pomo, hei! Ne vangit karkas! Mitä? Teidän täytyy napata heidät välittömästi. Laukaiskaa tuksu ennen kuin epäonnistumme. Emme saa epäonnistua, perhana. Tukiainen on täällä jossain. You should not drink and bake. Take that knife. I want to die already. Stick around. We won. Who's that? Mutta ystäväni, luulin, että olet kuollut. Niin, itse asiassa olenkin. Ai jaa, okei. I've been in a movie where I gave birth to a child, but it's the silliest thing I've ever seen. Missäs minun pukuhuoneeni oikein on? Tässähän se on. Täällä voitte valmistautua esitykseenne. Oi, miten kiva. No, minäpäs menen sitten. Onpas tämä kyllä aika pieni. Hei hei. Hei, et voi mennä minnekään. Enää minä voi... Hei! Laitan pommin tähän. Ei tuo pommi on. Ei saa pommia laittaa sinne. Tule takaisin. Pirhana mies. That's cool, baby. Mitä sinä teet? Hänhän on paholainen. Minä olenkin kaksoisagentti koko ajan. Hei hei. Women. Well, let's go. Let's get the hell out of here. This place is going to blow.
Hey, what are you doing? En voi paeta. Minun täytyy kohdata hänet, julkisten herra. Well, that's your loss. We're getting the hell out of here right now. This place gonna blow. Selvä, menkää edeltä. Minä Mutta tulen varo, perästä. hän osaa aikidoa, judoa ja kungfuuta. Eikä osaa. Well, it's just the two of us, baby. Let's get into that school bus over there. Well. Missä sinä olet? Täällä minä olen. Tervetuloa popkulttuurikammioon. Olen käynyt tänne kaiken popkulttuurin, mitä maailmasta löytyy. Jotta kun tuhoan itse sen, saan pitää kaiken popkulttuurin, minkä olen pitänyt. Ja, no tietenkin, sitten se on minun ja minä valloitan maailman. Ja kaikki kunnioittavat minua toisin kuin silloin perhana lukiossa, jossa kaikki kiusat minua koko ajan. Siksi minulla oli hammasharvoitte ruma akne, enkä päässyt minkään hyvään kouluun sen jälkeen, koska olin huono matematiikassa. Minä pysäytän sinut. Se on minun tehtäväni. Aina sinä väkätät sinun tehtävästäsi. No perhana, tapellaan sitten, jos on pakko. Taistellaan kuolemaan asti. Sopii. Pö. No niin. Nyt häivyn täältä ennen kuin tämä paikka räjähtää. En minä noin helposti kuole. Hei, missä kaikki ovat? Operaation kesken, pirhana. Kiitos kun vapautit minut, komea mies. Olen aina ollut suuri faninne. Oi kiva. Mennään tuonne koulubussiin tuolla. Joo. Sä ei ole vielä... Hey, Noah, what do you say? If you, me, and Jim Cameron make a movie about those events, I can play the lead, and you can produce it, and Jim will direct. Ihan sama. Käy minulle. All right, we'll see you in Hollywood. Hasta la vista. Nyt voin vihdoinkin elää rauhassa. Joutsenena. Noah, hienoja uutisia. Ai, sinä taas. Joo, me höpsys nyt maailman kartalla. Meidän organisaatiomme on kuuluisa. Voimme tehdä leluja, oheistuotteita, kuunnelmia, vaikka mitä. Haluatko olla varajohtaja? Mitä sanot Noah, poikaseni? Ei. Minä menen Hollywoodin tuottajaksi.